Moi vaan kaikille! Tänään tehdään yksisarvinen kakku. Tämmöistä on kerätty muutaman kertaan ja toivoakin. Ja myös hevoskakkua on toivottu paljon, joten nyt me se sitten tehdään. Mutta kysellään paljon myös eri leivontatarvikkeista ja näistä leivontatarvikeliikkeistä, niin mä nyt sitten päätin tehdä yhteistyötä yhden liikkeen kanssa. Tämä on itse asiassa mun suosikki leivontatarvikeliike eli Ullan Unelma. Tämän liikkeen omistaa leipurikondiittori Ulla Svensk. Ullalla on paljon leivontakirjoja, mulla on niitä ainakin 5. Hän on myös kirjailija, hänellä on ollut myös ohjelma Nelosella, leivontaohjelma. Ja hänen liike sijaitsee Kajaanissa nykyisin, mutta hänellä on nettikauppa ja se on tosi laaja. Siellä löytää lähes mitä vaan ja se on aika edullinen ja siellä on tosi nopeat toimitukset ja aika edulliset postikulut. Taitaa olla ehkä jopa halvimmat postikulut. Jos tänään tilaat, niin voi olla huomenna jo paketti perillä tai viimeistään yli huomenna. Mutta pitemmittä puhetta mennään sitten tähän meidän yksisarvinen kakkuun. Tämä kakku koostuu 3 kääretorttupohjasta. Tässä on perusohje 1 kääretorttupohjaan, eli tämä 3-kertaisena ja paistetaan 3 pellillä. Tästä kakusta voi tehdä vähän pienemmänkin, esim. 20 x 30 sentin kakun, mutta ei kannata kovin pientä kakkua tehdä, koska tätä leikataan aika paljon, niin muuten ei jää mitään kakkua jäljelle. Kääretorttupohjasta on tosi näppärä tehdä kakkuja, koska ne valmistuu nopeaa ja ne jäähtyy tosi nopeaa. Täytteeksi mä testasin tämmöistä banaanin makuista hyydykejauhetta, eli tämä on tämmöistä kerman kovetta, ja tämä lisätään kermavahdon joukkoon, niin ei tarvitse täytteeseen sitten liivatelehtiä, tämä on tosi näppärä ja nopea. Ja mä inhoan mössättyä banaania kakun sisällä, se on jotakin ihan karmeita, mutta mä tykkään banaaniaromista, niin mä halusin sitten kokeilla tätä, ja tämä toimikin tosi hyvin, tämä oli tosi kiva tuttavuus, suosittelen kokeilemaan, täällä on tämmöinen paketti jauhetta, ja ensimmäiseksi me vaahdotetaan 5 desiä kermaa, ihan mitä tahansa kermaa. Sitten otetaan desi vettä, kylmää vettä ja lisätään tämä meidän paketti eli 125 grammaa tänne veden joukkoon ja sekoitetaan tasaiseksi. Tässä vaiheessa kannattaa sitten tätä seosta myös vähän vispilällä sekoittaa, ettei jää niitä kökköjä tänne seokseen. Sitten lisätään tämä meidän jauhenesteseos pieninä määrinä tänne kermavahdon joukkoon ja sekoitetaan tasaiseksi. Tämän prosessin voi tehdä myös sähkövatkaimella, mutta minä halusin tälle varovasti lisäillen tämän tänne sekoitella. Ja näin on ihana banaanimousse valmis. Mä lisään tänne joukkoon vielä 200 grammaa maustamatonta tuorejuustoa. Tämä tekee tästä moussesta vielä ihanan kuohkeen ja kiinteän. Sitten vain sekoitetaan tämä tasaiseksi. Mä löysin Ullan liikkeestä tämmöisen ihanan muffinsisetin, tämmöisen starttipaketin. Mä suosittelen tätä kyllä ihan kaikille. Täällä on L-paletti. Tämä on sopivan pieni. Mä käytän tätä tosi paljon tämänkin kakun valmistukseen. Tuo on ihan mun suosikkityökalu. Sitten täällä on kertakäyttöpursutin pussia. Mä käytän yleensä aina tämmöisiä, koska nämä on hygieenisempiä eikä tarvitse tiskata. Sitten täällä on 5 tämmöistä pientä tyllää. Jos nuo tyllät omistaa, niin eipä juuri muuta tarvitse, ne on tosi näppäriä. Siinä on melkein kaikki, mitä tarvitaan. Mä löysin Ullan sivulta myös semmoisen kakun koristelun starttipaketin, mikä oli myös tosi näppärä, varsinkin jos innostuu ihan kakun koristeiden muovaamisesta ja tekemisestä. Tässä vielä näitä tylliä. Tämä sakaratyllä on mun suosikkityllä. Mä käytän sitä tosi paljon, lähes kaikkeen. Tässä on vielä nämä tyllien nimet. Sitten tätä pyörätyllää mä käytän tosi paljon ihan pienten leivosten täyttämiseen ja myöskin koristeluun. Täällä on tämmöinen tylppäpäinen, jolla tulee semmoista aaltokuvioa. Sitten täällä on vielä meidän teräilehtityllä. Mä linkitän tuohon ylös ja alas mun pursotustietopakettivideon, jossa mä opastan, miten näitä tylliä tarkemmin käytetään. Sitten päästäänkin kakun täyttämiseen. Mä kostutan tämän ensimmäisen pohjan. Mulla on täällä vaniljasokerilla maustettua vettä. Voi käyttää myös maitoa tai mehuja tai limsoja, mitä tahansa oikeastaan kakun kostuttamiseen. Sitten mä levitän tälle pohjalle tämmöistä karamellisoitua maitotiivistettä, eli kinuskia. Tätä löytää ihan ruokakaupoista. Tämä on tosi hyvän makuista ja tämä on tosi näppärä käyttää. Tätä voi keitellä myös itse tavallisesta kondensoidusta maidosta. Mä voin linkittää tuohon alas ohjeet mun blogin puolelle. Levitetään tämä tasaiseksi kerrokseksi. Tätä kakkua varten kannattaa varata ihan koko purkillinen. Ja sitten nostellaan meidän täyte, ja tämä on tosi kiinteä jo tässä vaiheessa, tämä on helppo levittää, ei tarvitse mitään apupursotuksia tuonne reunoille. Tämä pieni L-paletti osoittautui ihan tosi näppäräksi tämän täytteen levityksessä, mutta löytyy tämmöinen isompikin L-paletti, mutta tämä on yllättävän kömpelö käyttää, se sopii vain tosi isoille kakuille. Eli tällä levitellään tämä täyte tasaisesti. Voi käyttää tietenkin tavallista veistäkin. Kakun täyttämisestä löytyy multa tarkempikin ohjevideo YouTubesta, mä linkitän sen tuohon alas ja tuohon oikeaan yläkulmaan. Sitten täytetään seuraava kerros ja kostutetaan ja peitetään kakku kelmulla ja nostetaan jääkaappiin hyytymään pariksi tunniksi.
Ja mä piirsin tämmöisen sapluunan A4-paperille. Mä laitan tämän nettiin ja mä laitan tuohon alas linkin, mistä tämä löytyy. Tämä tulee myös mun blogin puolelle. Tämä voi tulostaa itselle ja tämän avulla voi piirtää sitten leivinpaperille kaavan. Niin voitte itsekin kokeilla tätä kakkua. Eli mä näytän nyt, miten tämä toimii. Tietenkin tämä voi suoraan tuosta jäljentää, mutta mä haluan vähän isomman kakun, joten mä tätä sapluunaa apuna käyttäen hahmottelen tätä hevosta tähän leivinpaperin päälle. Tämä on ihan tämmöinen karkea vedos, tätä joutuu itse vielä sitten vähän muokkaamaan ja leikkelemään. Mutta tästä saa tietenkin tämmöisen karkean arvion, minkälainen tuosta hevosesta pitäisi tulla. Sitten tämä meidän sapluuna vain leikataan irti tästä ja asetetaan kakun päälle. Sitten aletaan muotoilemaan meidän kakkua, eli leikataan tämä ylijäämäkakku pois. Sitä ei kannata tietenkään roskiin laittaa, mä näytän kohta mitä sillä voi tehdä. Muovataan tästä kakusta hevonen. Tämä on tietenkin tässä vaiheessa vähän epäilyttävän näköinen, mutta kyllä sitä hevonen syntyy. Tämän sapluunan voi kiinnittää kakkuun nuppineuloilla, niin se ei sitten pääse liikkumaan tuosta karkuun. Ja kuten näkyy, tätä kakkua lähtee aika paljon pois. Mut se ei haittaa. Täällä on marenkikreemiä, vanha tuttu. Tämän ohje löytyy multa YouTubesta. Mä kuorutan tämän kakun kauttaaltaan tällä marenkikreemillä ohuelti. Sitten mä nostan tämän kakun jääkaappiin hetkeksi ja kuorutan vielä sitten uudestaan. Tulee tasainen kerros. Kuoruttamiseen voi käyttää myös kermavaahtoa. Jos haluaa käyttää kokonaan kermavaahtoa, niin tätä kakkua varten kannattaa varata ihan 2 litraa kermavaahtoa melkeinpä. Täyte huomioiden myöskin. No sitten se ylijäämäkakku. Eli mulla on tapana tehdä tämmönen trifle. Mulla on tämmönen lasikulho. Mä nakkelen sinne tätä kakkupohjaa ja myöskin sitten yleensä marjoja. Nämä nyt on jäisiä, mutta kyllähän ne sinne sulaa. Tämä on tosi kiva jälkiruoka esim. Kesäisin. Mä teen tämmöistä aika usein. Mä käytän ylijäämäkakkupohjaa tähän. Tänne väliin voi latoa myös kermavaahtoa, mutta koska tässä kakussa on täytekin, niin ei ole hirveästi tarvis. Näitä vaan ladotaan tänne ja lopuksi mä koristelen tämän yleensä kermavaahdolla ja sitten marjoilla tai karkeilla tai nomparelleilla. Tosi näppärä ja nopea. Esteettisesti vähän epäilyttävää, mutta maultaan tosi herkullinen. No sitten mulla on tätä marenkikreemiä täällä pursotin pussissa lisää. Ja mä pursotan tämmöisiä ikään kuin 3D-maista pursotusta tänne kakun päälle, koska hevonen harvemmin on ihan litteä. Tämä ei ole pakollista, mutta mä koitin tästä saada vähän jotenkin elävämmän näköisen. Tässä on tämä hevosen poski. Sitten tätä kuonoa vähän yritin hahmotella. Ja tietenkin tuota kaulaosaa. Ja mä nyt tällä mun palettiveitsellä vähän ensin siloittelen näitä, ettei ole tämmöisiä jättimäisiä pallukoita täällä meidän kakun seassa. Ja mä nostan tämän kakun nyt jääkaappiin ainakin vartiksi tai puoleksi tuntia, jotta tämä kreemi saa kuitenkin jähmettyä vähän. Ja sitten mä käytän mun vanhaa tuttua talouspaperikikkaa. Eli tämän avulla silotellaan tätä kreemiä. Tämä ei onnistu kermavaahdolle, se kermavaahto menee lyttyyn kuin lätty. Mutta kreemille tätä kikkaa voi käyttää. Eli silotellaan tämän meidän paperin avulla nämä reunat, ettei tule semmosia karkeita teräviä reunoja tähän kakkuun. Se ei ole oikein luonnollisen näköistä. Sitten taas nostetaan kakku jääkaappiin. Kakun kuoruttamiseen mä käytän aina näitä Funcakes-massoja, mitä mä oon aiemminkin jo mainostanut. Näillä on paras hintalaatusuhde. Tämä on tosi näppärä työstää, tämä on elastista tämä massa. Lisäksi tämä on tosi hyvän makuusta. Tätä ollaan olemassa, myydään näissä kilon paketeissa ja mä ostan aina näitä. Tämä on gluteenitonta ja maidotonta. Tästä on myös helppo valmistaa koristeita, koska tämä kuivuu tosiaan nopeaa ja tämä on tosi kiva työstää. Eli kaulitaan meidän massa levyksi. Mä käytin tämän koko kilon massaa tätä kakkua varten. Sitten siloitellaan parhaamme mukaan tämä massa, ettei tulisi ryppyjä. Vedetään tuota massaa kauemmaksi kakusta ja toisella kädellä silotellaan. Katsokaa tarkemmin se mun kakun kuoruttaminen, videotietopaketti. Siinä mä näytän vielä sitten kaikki kikat kakun kuoruttamiseen. Ja tämä kaulakohta voi olla vähän haastava. Sinne joutuu ehkä tekemään pienen sokerimassa paikan, mutta eipä sekään ole vaarallista. Varovasti vain vedetään. Tämä massa tosiaan venyy aika paljon. Silmän ja sieraimen mä muovasin tämmöisellä koristelutyövälineillä. Näitä löytyy myöskin Ullan Ulemasta ja jos tekee yhtään enempää sokerimassa kakkoja, niin kyllä tämmöiset työkalut on ihan ehdottomat. Näillä on kiva muovata sokerimassa. Seuraavaksi tehdäänkin silmä. Mulla on palanen tätä valkoista massaa. Mä muovaan sen ihan vaan käsissä tämmöiseksi silmän muotoiseksi ja
liimaan sen tähän kakkuun kiinni. Liimaukseen voi käyttää ihan vettä tai sitten elintarvikeliimaa, jota löytyy myös tuolta leivontatarvikeliikkeestä. Silmäluomet mä muovasin myös. Pyörittelin pienen pötkylän ja liimaan sen tuohon kiinni. Jos mä tekisin vähän aidomman hevoskakun, niin mä todennäköisesti korttaisin tämän ruskealla massalla. Täällä mulla on ruskeaa keeliväriä, eli pastaväriä. Mä oon sekoittanut sitä vähän kirkkaaseen alkoholiin. Myös vettä voi käyttää. Ja mä maalaan tämän iiriksen. Näitä pastavärejä löytyy Ullan unelmasta tosi monia merkkejä ja eri sävyjä. Näitä mä käytän leivonnassa lähes joka kerta. Nämä on ihan tämmöisiä perustyövälineitä. Ja mustuaisen teen vielä mustalla pastavärillä. Silmän voi koristella myös sokerimassalla, mutta maalaamalla tulee aidompi. Tässä mulla on kultaista kimale-tomuväriä. Tätä voi käyttää myös kakun koristeluun ihan tällaisenaan. Tai sitten tätä voi sekoittaa veteen tai kirkkaaseen alkoholiin. Ja mä maalaankin tällä nyt tätä kakun pintaa. Mä teen tämmöisiä korostuksia tänne. Ja myöskin vähän sitten semmoista varjoa. Mutta jos ei ole paljon koristellut kakkuja, niin tämän vaiheen kannattaa jättää vaan pois. Tämä voi olla silleen vähän haastava ja ikävä, jos kakku menee pilalle, jos ei ole tottunut maalaamaan. Vähän syvyyttä tähän kakkuun. Tässä mulla on airbrush-kone, jota mä oon käyttänyt aiemminkin. Tämä on ostettu myös Ullan unelmasta, mutta tämä on aika hintava, että jos ei tee paljon kakkuja, niin ei ehkä kannata sit ostaa. Tällä maalataan kakun pintaa samalla kuin autoa kynäruiskulla. Tähän on ihan omat airbrush-värit. Mä käytän nyt tämmöistä kultaista nestemäistä väriä. Ja mä maalaan tosiaan tämän kakun pintaa, niin jos tulisi vähän aidomman näköinen, korostuneemman näköinen. Mutta tämä on tietenkin ihan vapaaehtoinen tämä työvaihe. Sitten muovataan korvat. Mä käytän myöskin tätä Fun Cakes-massaa. Tästä on näppärä tehdä koristeita. Ja näiden korvien kannattaa antaa kuivua seuraavaan päivään. Raskaiden koristeiden kannattaa yleensä antaa kuivahtaa. Tätä korvan sisäpintaa voi maalata lisäksi tulla tomuvärillä vielä. Ja mä laitan tänne korvien sisälle cocktailtikut, jotta nämä pysyy paremmin paikoillaan sitten siinä kakussa. Ainakin 2 tikkua kannattaa laittaa ennen kuin nämä kuivuu. Sitten olisi vielä meidän sarvi. Mä pyöritin pitkän pötkylän tätä valkoista massaa. Tämähän on tietenkin monta eri tyyliä. Tässä on yksi. Mä lähdin kiertämään tätä massaa tälleen tötteröksi. Nämä osaset voi liimata toisinsa kiinni veden avulla. Ja tämäkin kannattaa antaa kuivua seuraavaan päivään. Tämä on aika raskas koriste. Mutta aika ehdoton tässä meidän yksisarvisessa. Ja sitten kun tämä koriste on kuivannut, niin mä maalaan tämän vielä tällä kultaisella tomuvärillä. Jos tähän jää semmoisia ärsyttäviä aukkoja tähän pinnalle, niin kannattaa antaa tämän ensimmäisen kerroksen kuivua. Siitä vain maalaa tämän vielä uudestaan. Ja myöskin tämän sarven sisälle kannattaa tökätä ainakin 3 cocktailtikkua tai jotakin muuta tikkua. Sitten harja. Mulla on tässä värjättyä marenkikreemiä. Ja mulla on myös nämä Pursatin pussit. Mä käytin vähän isompia tylliä, mutta voi käyttää ihan hyvin noita pienempiäkin. Mä lähden pursottaan ihan sekalaisia kiemuroita tänne. Mä halusin tehdä tämmöisen fantasiamaisen monivärisen harjan. Näille pursotuksille ei todellakaan ole niin justiinsa. Kunhan sinne päin. Koitan vuorotella noiden värien kanssa. Ja tätä marenkikreemiä kannattaa tosiaan tehdä tätä kakkua varten ihan se suurin satsi, se 5 valkuaisen satsi. Sitä menee tosi paljon. Jos tosiaan haluaa käyttää sitä kermavaahtoa, niin pelkästään tämän harjan tekemiseen menee herkästi se litra kermaa. Vähintään 5 desiä. Mä oon tehnyt tämän tyylisen hevoskakun pari kertaa aiemminkin ja mä oon aina tehnyt tämän harjan sokerimassasta. Siitä tulee tosi nätti, mutta se on aika työläs tehdä. Tässä on mun ensimmäinen hevoskakku. Tämä on mun mielestä ehdottomasti parhaiten onnistunut hevoskakku, mikä on tosi hauskaa, koska mä oon tehnyt tämän ihan aloittelijana. Mä näytän teille nopsaa vielä tämän nettikaupan, eli mennään ullanunelma.fi-sivuille. Täältä löytyy sitten kategorioittain kaikkia mahdollisia elintarvikkeista kattaustarvikkeisiin. Täällä on erikseen pääsiäinen, joulu, Halloween. Sitten täällä on myös tämmöinen mahdollisuus tilata kuva. Mikä tahansa kuva syötävälle paperille syötävillä musteilla. Se on tosi näppärä. Täältä löytyy elintarvikkeet. Mä käytän näitä ehkä eniten. Täällä on muun muassa sitten näitä Candymel-snappeja, mitä multa aina kysellään. Täältä löytyy muitakin merkkejä, muun muassa noita Colomeltsejä. Mutta mä käytän aina sitten niitä Wiltonin Candymel-snappeja. Ne on parhaimman makuisia ja ne on parhaimman laatuisia. Täältä löytyy kaikki sokerimassat.
näitä Funcakes-massoja on monessa eri koossa ja värissä. Mä yleensä tilaan aina sitten sen kiloon pakkauksen. Sitä menee niin paljon. Täältä sitten laitetaan ostoskoriin ja seurataan tuolta ostoskorin ohjeita. Täältä pääsee maksamaan ja syöttämään omat tiedot ja se on siinä. Mut näin. Tässä on sitten meidän valmis tuotos. Tätä oli hauska tehdä. Tulihan tästä ihan söpö. Mä lisäsin sille silmäripsetkin vielä ja tämä meni pienen lapsen 1V-synttäreille. Toivottavasti tykkäsitte myös kakusta ja videosta. Laittakaa kommenttia alas. Kiitos kun tulit käymään täällä minun YouTube-kanavalla. Toivottavasti nähdään pian uudestaankin. Moi moi!